No niin, terve vaan kaikille. Tää on tosiaan tämä mun ensimmäinen video tälle muulle Fripa-kanavalle. Tosiaan tänään olisi aika kuvata tää Simon Lisoten ja tehdä tää Simon Lisoten 10 feet challenge. Eli jos joku ei tiedä, miten tää toimii tää haaste, niin tosiaan silleen, että mulla on täällä laitettu kiekkoja. Niin kuin näkyy iso pätkä. Mä laitan 200 feettiä asti, vaikka ei tutkintun pääse sinne asti, mutta ihan varalta ja ei siinä hirveen vaivaa ollut loppujen lopuksi kuitenkaan laittaa näitä. Niin tosiaan ideana on se, että aloitetaan aina 10 feetistä eli 10 jalasta, eli se on noin 3 metriä. Ja sitten aina kun on saanut tästä yhden sisään, tältä matkalta, niin sitten siirrytään aina eteenpäin tänne seuraavaan. Ja sitten aina kun saa tällaiselta tasolta yhden sisäänpäin, se menee aina eteenpäin. Ja sitten tässä on tunti aikaa, sitten kun tunti päättyy, niin moneen fiittiin asti kun on päässyt, niin sitten se on niin kuin lasketaan siksi sun. Et yritetään saada fiittimäärä mahdollisimman korkeaksi, jos nyt jotkut ymmärtää. Et ei mun tässä muuta ihmeempää, eli tervetuloa tän mun ensimmäisen videon pariin ja nauttikaa. Tosiaan nyt lähtee tää haaste, mulla tää ajastimen käytiin ja ei muuta kuin aloittaa. Tosiaan nää ilman puppaa nyt. Yes. Viimein. Itse et siinä meni kauan, sit vaan seuraava. Tiedetään nyt monta aikaa tänne. Jäljellä. Ei riitä tonne asti. Arvatkaako, että mun puhali äsken sammu vaikas, kun mulla on tää puhalimessa tollanen teline siinä, niin siitä yks vidike juttu osui suoraan virtanappiin, niin sammu äsken. Tosiaan päästiin taas etenemään, joten koitetaan saada sisään. Hyvin kannattelee toi myötätuulitukia. Nice! 70 feettiä! Saatu. Laita mitälle ne tavoitteet, kun se 100 saan, niin se on hyvä. Ei jättä ollut pieni lähet. 29 minä väelellä. No okei, kiekko. Tosiaan loppuu tallennustila puhelimesta, niin menee tosi hyvin. Joutuu alkaa tyhjentää tallennustilaa, niin se pitää ehkä varautua tähän vaan paremmin. Tää on niinku isoin floppi niinku ekaksi videot. Tälle kanavalle. Mut ei siinä mitään. Jatketaan vaan. Paljon meillä on aikaa vielä. 24 minuuttia. Varmaan tää driveri tähän tulee. Mitä? Näittekö? Se kävi siellä jo. Ihan oikeesti.
Näkään noin heittoputterit, kun niin puttaa, niin lentää vähän pitemmin. Ja mä niin kehittää tässä, niin voittaisi ottanut niitä. Niin sekin meni niin lähellä. Pakko sanoa, että tää on kyllä ihan oikeesti iso floppi. Ei se tuu yhtään mitään. Mä en nyt mennä heti, kun sanon. Ei mene. Olikohan meillä olisi aikaa näillä? 15 minuuttia. Ei oo paljon enää. 100 oli tavoite. Näyttää vähän pahalta täällä. Meidät mennä. Tuo ei riitä. Ei tänne porenäppä ei niin tarkka. Riittää, mutta menee kaikki voimat tähän juoksemaan. Yksitoista minä vielä jäljellä. Sen verran pitäis vielä jaksaa. Yritetään. Ei ala. Alkoi aurinkokin täällä paistamaan. Tosiaan aikaa 9 minuuttia. Mun on lähkiakko vielä tässä. Katsotaan, saanko sisään ja sitten mitä hakee toi seuraava. Jos taas nyt ois luottaa, kun mä enkä näytän kameralla. Siitä luotosta. 8 minuuttia enää jäljellä. Hiukset on miten ne on. Otin pippikseltä ekan 5 minuutin jälkeen pois, kun tuli niin kuuma. Ja on ollut teepaidassa täällä puoli tuntia varmaan. Tai se saman verran kuin 40 minuuttia. Joo, aika 8 minuuttia edelleen. Ja ajattelin, jos koitettais nyt tää tasoa, niin päästetään sit eteenpäin. No, nyt pistetään loppuspurtti tähän nyt. Edelleen. Melkein mennyt. En jaksa enää tonne. Yes! Naiset ja vähän nopea kiemästä. Tosiaan näyttää, mutta joku saatoin näyttää vissiin, mutta tosiaan näyttää Eagle P2 D-line. Tää on ihan hyvin, tää näin jäskin sisään. Hommasin nää nykyään mun putti. Tää on hyviä lähäreitä, kun menee alle, mutta se ei viitä. 4 minuuttia aika nyt hoidetaan. Ei, vähän matkalla. Mä pääsen pois. Tää on 90, sillä että 100. Ja 100 ei ihan pääse asiakkaan. Selitäänkö niin hengestä? Mulla pitäis mennä autoon, niin on vähän jotkut vähän ihmettä, että mitä mä teen. Mene. Yes, nice! Se 2 minuuttia jäljellä. Nyt ollaan 100 fiitistä tästä oikeesti. Mä haluun tästä saada 100 fiitti, jos kova semmonen päätös. Se voi ihan riitä. Nopeasti.
kaino meinaa mennä, kun me heitä se. Mene. Suoraan mun kassi. Alla yksi minä enää, nyt nopeasti. Tarvin pitää päästä. Ei se olisi. Kato, kello näyttää. Olen yksi minun, mutta emme kerkeä enää millään. Katsotaan nyt, kun se loppuu toi aika. Oi vitsi. Emme kerkeä enää millään muuta tätä lopettaa, mutta... Noniin, nyt päättyy. Tosiaan kiitos katsotte video ja ei mulla sen ihmeempää. Tää nyt vähän floppas silleen, kun mun koko ajan puhelin sammui ja ei ollut ite kuvaa, joutu säätää ton pidikkeen kanssa. Piti kaikki saada tota... Piti puhelin koko ajan siirtää taaemmas, et saa kuvattua ja... Siis kaikkea vähän säätöä, mut tää oli tämmönen eka video, te tuossa nautitte. Ja ei ne ekat videot ikinä oo hyviä niinku, vaikka mä ennenkin tehnyt videoit, mut siis tälle kanavalle kuitenkin, niin... Joo, ei mulla sen kummempaa tässä oo. Kiitos katsoit videon ja... Nähdään ensi videossa. Jätä tykkäys, jos tykkää sitä. Tilaa ihmeessä kanava, jos haluaa tehdä crispia videoita jatkossakin, koska niitä on tulossa ehdottomasti, koska tälle kanavalle tulee vain crispia golf videoita. Mutta joo, kiitos kaikille tilaajille ja kaikille ja ei muuta muuta. Moro!